No niin, morjesta kaikki. Meillä on tänään tähtivieras meidän kanavalla. Hei Saan! Tuuli on täällä, meidän kuva video. Tänään kuvataan 6 sekunnin haaste. Meillä on pieni twisti tässä. Et se kuka hävii joutuu tähän rangaistukseen, mutta katsokaa tämän videon loppuun, niin näette sen. Okei, 6 sekuntia aikaa. Poistaa 1 Instagram-kuva. En mä halua poistaa Instagram-kuva, oh my god! Tää on mä oon vielä mennä ihan alas. Että en mä halua. Noniin, nyt poista tässä. Noin, yes! Dani, hyvä. Se oli maisemakuva. 1 piste Tuulille. Okay. Sulla on 6 sekuntia aikaa nimetä 3 teidän YouTube-videoa. Nyt! Noniin. Me ollaan palattu pizza haaste smoothie challenge. Oi, 2 sekuntia. Oli. Mitä? 2 sekuntia. Toi oli. Suomen ennätys. Halvää ennätyskirjoit. Mä ajattelin, että tosi vaikea. Vaikka on sellainen, että en mä tiedä mitä videoita mä oon tehnyt. Niin. Toi oli kova. Niki. Joo. Sun pitää luotella 6 sekunnissa 3 tubettajaa. Andreas Niemi, Tuomas Böckerman, Perla Böckerman. 3 sekuntia. Se oli nopsa. Aika kova. Tuuli, sulla on 6 sekuntia aikaa. Ja sä voit tehdä 6 sekuntia putkeen. Mut sun pitää viheltää Let Me Love You -biisi. Ja aika alkaa nyt. Älä viheltä. Mut se oli, se oli hyväksytty. Ei ollu, se meni 6 sekuntia putkeen. Ei enää. Okei. Sulla on 6 sekuntia aikaa tehdä freestyle rappi roastaten itsensi. Äänytä nyt. Mani räkis, että mä käyn joka päivä mäkis ja mä elän häkis ja mä oon fänis. Toi oli kova, kyllä hyväksytään. Siis kyllä se... Äijä pisti ylitöihin meikäläisiin. Meitä sitten 8 minuutin freestyle sitten. Toivottavasti tuolla levyttettiin. Toi hyväksy se. It was at this moment that he knew he fucked up. Sulla on 6 sekuntia aikaa luetella kuukaudet väärinpäin. Aika alkaa. Meillä on ajastinta. Mä laitan ajastinta. Nyt! Joulukuu, marraskuu, lokakuu, syyskuu, elokuu, heinäkuu, kesäkuu, toukokuu, huhtikuu, maaliskuu, helmikuu, tammikuu. Se meni joku... Se meni joku 10 sekuntia. Jätkä, se meni vähän oma toimi. No, miten tuolla sanoo 6? Niki saa... Niinku... Tammi, helmi, maalis, huhti, touko, kesä, heinä, elo, syys, loka, marras, joulu. Kuusi sekuntia aikaa sanoa 3 koirarotua. Nyt. Chihuahua, Yorkshiren terrieri ja kääpiökoira. Kääpiökoira? Mä en ole ikinä kuullut tollasesta. Onks mikä on kääpiökoira? En mä tiedä, mutta tuli vielä. Meti, mitä etti netistä? Kääpiökoirat ovat erityisen pienikokoisia koira. Niin. Ja koira se on niinku yläkäsitästi. Okei. Sulla on 6 sekuntia aikaa hakea keittiöstä leivinjauhetta ja syödä se! 4, 5, 6. Aika meni. Ei ehtinyt. Musta leivinjauhetta, toi on kyllä suolaa. Tai eka mikä mä tiedän. Vitsi. Niki, sulla on 6 sekuntia aikaa kertoa jotain outoja tai noloja hetkiä, mitä sä oot itse kokenut. Aika lähtee nyt. Ei mä voi sanoa tää kameraa. Mä en vaan voi. Se oli siinä. 6 sekuntia aikaa sanoo 3 tubettajaa, mitkä alkaa A-kirjaimella. Hän yhtä nyt. Andreas Niemi, A-lapset, en mä kerkeä! Siihen meni aika. Ai niin onkin, totta. Okei, Miro, 6 sekuntia aikaa mennä partsille huutaa, että mä tykkään pojista. Naapurit! Mä tykkään pojista! Tässä on 15 sekuntia aikaa. 15? Joo. Ja kun nää jätket on pistetty, ei jätket vaan Tuuli ja Niki, on pistänyt mut huutaa parvekkeelle nolaan mut ja pistänyt räpin, niin mä nyt kostan niille vähän. Okei. Okay. Elikkä, 15 sekkaa aikaa, teidän pitää keksiä yhdessä biisi tästä päivästä. Jompikumpi voi beatboxaa tai jotain heittää jotain pientä settiä. Freestyle. Aika alkaa. Aika alkaa nyt. Meillä on ollut tosi kivaa täällä vaan. Me yhdessä vaan hengaillaan. Joo, tosi jees tää kuva tätä videoa. Meillä on vitsi jee. Joo! Se oli siinä. 15 sekkaa meni. Hyvä. Loistavaa. Aplodit teille. Niki, sulla on... Mä oon odottaa. Niki, sulla on 6 sekuntia aikaa. Tehdään mulle hieno kampaus käytetään tätä pommeran ponnaria aika alkaa. Äänetä nyt. Swagga minttiin. Aika. Se
ei jäänyt siihen. Miltä se näyttää? Miltä se näyttää? Se ei piti jäädä. Se jäi aluksi jo. Tuu lähemmäs näyttää tälle. Siis on. Laittakaa kommentteihin, onko toi hieno kampaus vai ei. Jos toi ei oo, niin niinkin saa litsari mun maistoris. No niin Miro, 6 sekuntia aikaa syödä tätä. Kynttilää! Itse nyt! Mitä teet? Oh my god, hyi! Mitä sä teet? Stop, aika meni. Äinäkin teki se. Sitten sun pitää näytellä traaginen kuoleman kohtaus ja se levit tohon sängylle. Aika alkaa nyt! Oho. Kupsista. Se oli siinä, se hyväksyttiin. Toi hyvä. Mut kuoleman kohtaus, kuka puukottaa itseänsä tähän. Yeah. Alright, elikkä minä tuli keksittiin Nikille sellainen NS-rangaistus, joka on aika paha Nikille. Ja tuli räjäytössä. Okei, eli Nikin pitää kuvaa sen maistoorin ja kertoa niinku pitkään salassa ollut asia. Eli Niki tykkää pojista. Ja se pitää olla siellä 12 tuntia. Niinpä. No niin, alappas filmaamaan. No niin, moi kaikki. Nyt mä kerron semmosen asian, mikä on aika arka asia, mut mä en oo voinut tästä ennen puhua. Niin mä päätin nyt, että mä oon rohkea ja kerron tän jutun. Niin siis mä en jaksa oikeesti enää esittää jotain muuta, mitä mä olisin, niin mä tykkään pojista. Niin siis mä oon homo ja mua ei oikeesti kiinnosta yhtään teidän noi kommentit, jos te nyt tuut sanoa, että vitun homo. Mä vaan niinku, se on mun juttu. No niin, nyt on video kuvattu ja mä voin sanoa tähän, että mä en oikeesti oo homo, että toi on vaan niinku prank. Se oli hyvä. Ei hätää. Jep. No niin. Toivottavasti dikkaista videosta, me kuulattiin Tunin kanavalle video. Sieltä löytyy varhalla, käykää tsiikas se. Ja se on ensi video, ei siinä muuta löytyy näitä varmaan. Kiitos paljon, kun tulit tähän videolle. Kiitos. Mä katsoin, että tässä on näin suoraan sulle. Mennään suoraan katsojien sijaan, kun on sun tuijotuksen. Ari kato! Nähdään. Heippa! Moi moi! Se oli siinä. Boom!